Jaha, päivä. Ettepä tiedä missä istun. Pytyllä. Kakkahätää tulee. Ai kun ihmiset ollut huolissaan, kun sillä se on vessanpyttykin sillä nurkalla. No siinähän se on. Tuli mieleen tuosta purettavasta tästä sisuskalut ja katsellaan vähän, että mitä tämmönen vanha idon pytty on syönyt oikein. Arabialainen. Tempastaan täyttölaite irti ja katsellaan vähän, että mistä se voisi vuottua, jos tuommoinen pytty ruppee vuotamaan. Ja voisiko sille itse tehdä jotain, niin voisihan sille tehdä varmaan. Tai soittaa talon miehelle. Sekin ihan vaihtoehto. Jos on semmoista luksusta olemassa elämässä. Itellä on semmoinen tyyli, että oho, mä en pysy pystyssä. Pytty. Mutta nää istun pyttyä korjatessa, niin onpa näppäillä pyttyä. No ottaako sitä? Mitä tämä tein? Tuhveron laittoon tuohon. Ja siitä vasta meiskele. No noppihan lähtöö helposti irti. Tuolta ruuvi auki tuolta sivusta. Tuolla ruujossa. Tästähän sitä väjäillään, kun koitetaan kakkasuhat tuonne tuonne. Viemäriin sitten menee. Tuosta noppi tuo irti. Ehkä tämä on se idon parhaita pyttyjä. Sisältä on sontainen, kun se on ruostevettä aikanaan suona, niin se on sen näköinen. Otetaanpas ensin tuo tyhjennyslaite tuosta poikki. Sehän on tuo. Se lähtee irti, kun tuosta pyörää tän. Se lähtee sieltä pois. Tuossahan se on se kumi sitten Tämä kun pykkii, niin sittenhän se ruppee läpi vuotamaan tuonne sääliin tai tuonne pyttyyn. Ja tuo on hyvä joskus vaihtaa. Yleisin syy, jos se vuottaa läpi. No sittenhän se voi vuottaa kanssa, jos tämä ei katkaisekaan. Tämähän kun vesnoosso ja kohonoosso, niin veen tulo pitäisi loppua, niin jos se läpi losottaa, niin tässähän on tämmönen ylivuoto torvelo, niin sen kautta se ruppeen kanssa läpi vuotamaan tuonne pyttyyn sitten, ettei tule pytyistä pellolle. No joskushan voi vuottua säiliön ja kannen tieltä välistä. Silloin usein on syynä tuo. Laitetaanpas irti. Tämähän lähtee näppärästi irti tieltä. Laitetaan tuosta rulla aaki ja nostetaan täyttölaite helvetti. Semmoinen. Eli tuo kumi kun menee tuolta säpälleksi, niin sepä ruppakin väe ampuu tuosta ja se monesti ruikkoo sen sitten tuolta säiliön ulkopuolella. Tiellä nyt ihmetä. Tuota putkee pitkinhän se vesi nousee tänne täyttölaitteelle ja sitten tätä myötähän se lasketaan alas. Tuolta reiästä sohissoo tullut. Ja voihan se vuottaa tuo häkki, mikä on tuossa tuo tiivistepinta, niin sen välissähän on tuolla kanssa tiivistä, niin jos se on pykinä, niin sieltäkinhän se voi vuottaa läpi sitten. Tai säälien pohja on halki, niin sieltäkinhän se osaa vuottaa. Otetaanpas tämä tuonne sisälle.
Puretaan tämä. Tämähän se on mielenkiintoisin ikinä. No purettapas tässä aatotallissa tämä nyt. Kateellaan vähän samalla. Mitä tämä on syönyt. Eli tässä on tämä laskuputki. Mitä pitkin se vesi tullut. Tähän on hyvä korjausarja olemassa myytävänä, missä tullut kaikki nämä hilippet. Niin kaikkihan ne kerralla kannattaa vaihtaa, jos siltä tunnustaa. Mutta monestihan sitä selviää, kun käyttää tuo aaki ja puhistaa sieltä roskat pois ja tuos mennä ihan niin, että heilahtaa. Niin tämä se katkaisee sen veentulo. Tämä lähtee tiltä tuommoisella sokkasella irti nuo. Vähän on hämärtää tillä tallissa, mutta koetetaan nyt pärjätä. Saisinko minä valloa tähän vähän enemmän? Ottakaa. No vähän asiaa sinne on asetuksia, vaan saattaa sitten mennä kuvanlaatu vähän huonommassa. Koetetaan pärjätä. Tämäkin olisi voinut jollain vähän putsata, mutta pyyhkästetään tuo enimmät. Onhan tuo jo kuivahtana, kun se on jonkun kuukauden tuossa pihalla ollut. Pitäis viedä tuo pyttykuoto paikalle tuosta. Tiellähän on ruuvit, millä tämä irrittoo tämä. Joskus tullut tämän helekkarin tiukassa, niin sitten monesti saa mä sillä näin päinkin kipsauttaa tähän ja kääntää näin. Eipä aakiakka. No se on tiukas. Märkele. No sitten pro tipsi, niin nipeeksi. Käytetäänpäs aaki. Eli mitä vaihettavia korjaussarja tiivisteitä tähän on. No se, mikä jää tuonne ulos, on se tyhjennyslaitteen tiiviste. Sehän ei joku ottaa pois ja pistää uuhun. Tässähän joutuu vähän purkamaan. Tämä on helppoin näin purkko, että ottaa tämän tosiaan pois ja sitten vaihtelua, eikä sillä pytyn sisässä. Sisässä on vähän hankalampi näitä ruuvia pyöritellä. Nuo kaksi jää vähän sinne jemmaan, niin näin on paljon mukavampi. Sittenhän tämä halakiana. Ja nämä kannattaa tosiaan pestä sitten raana alla hyvästi. Niin tuossa on tuo kumi. Tuo on hyvä vaihto. Tuonnehan se monesti se roskamännö tuolla helekkarin pireikä ja joku kikkaremännö, niin sittenhän se vuottoon läpi losottaa. Ja tuossa on mitte se tuo nostelo. Tämä. Näin. Eli se painaa, kun veenpinta laskee. Painaa sitä, niin se piastää sitten veen tuonne tulemaan. Ja tiellä on tämmöinen. Kumi ja tämmönen. Mikähän mäntä tämä nimeltään voisi olla. Eli nämä kanssa kun uusoo pyttyy, jos sitä ruppee korjailemaan. Tuonne vaan tuo kumi paikalla ja sitten painaa sotuun tuonne. No. Tämäkin
purkautuu tästä tämä irti, mutta eihän tuo nyt lähde, kun on tiukkanna lakkautunut. Alokkaan lähteä. No, ei se irti. Tuo kumi tullut tosiaan tuohon noin ja tuo sitten kasaattaan tuohon noin. Ja oikein päin kannattaa. Monesti itsekin kasana se jotain niin vaikka noinpäin ja sitten ihmettellyt, mikä tässä on. Mutta nuihan se kannattaa laittaa, kun tämä tullut sitten näin ja tämä tullut sitten näin. Näin tää. Eli monesti tiellä on joku hiekkakikkaren roska, niin se sitten estää sen tämä katkaisemisen. Noin. Näin kassa, niin eivät häviä. Tähän vielä suopi ihan osia. Onhan tuokki jo 40 vuotta vanha pytty. Niin kyllä siihen vielä osia suopi. Ja kannattaahan tuommoinen korjata, jos se ei ihan paskana ole. Tuo on vaan niin pinttynyt ja kaaheen näköinen jo sisuuksilta, että tuli silloin vaahettu. Innostus iskitä, nyt pannaan uusi pytty. Kun toinen pytty oli uusittu joku vuosi sitten, niin tulipahan nyt tuo toinen niin uusattu. Mutta kovasti voin epäillä, että ei ole nuo nykypytyt niin kestäviä, mitä nämä vanhat. Tuskin on 40 vuoden päästä. No mistä päästään tietää? Tuohon ja noin ja tuo. Siinä on tommonen hahlo on tuolla, mikä sitten männee tuohon. Sitten tuo sokka. Onko kuvua tuossa? Mitä sattuu? Sokka tuonne reikä. Tuo. Persekaro. No. Siinä se pello. Eli vesi tulloo sinne näin suhissa, kun tuo alla ja säiliössä pinta noussut, niin sieltäpä väen tulosten loppuukin. Se painaa näin tuon vasten sitä kumilerpukkata ja se silloin päästää sinne väen tulemaan. Ja joskus, jos läpi vuotta, niin osaa olla semmoinen niin vika, että tämä on vaikka halaakin ja tänne on vesi päässyt sisälle ja se painaa sitten niin paljon, että se ei jaksakaan nostaa sitä. Se lotkottaa sillä allalla, vaikka vettä säiliössä olisi. Semmosiakin on vikoja. Ja sijaistamaan, jos haluaa ruveta, niin tätähän voi väännellä mutkille. Niin sijasta 2 senttiä vuoteen rahaa, kun vettä mennään desi vähän. Tai niin kuin niitä oli joskus oli niitä täytettyjä viinapulloja tuolla Vesanpytyn säiliössä, että säiliön tilavuutta on sillä lailla pienennetty. Niihin niitä törmäsi joskus aika paljonkin. Vai ei noita nykyisin ennen oo, että semmoista on isännät harrastaneet joskus aikoinaan. Tarkka talonpittaa, vai mitenkä ne sanoo. Tosiaan ruosteveis oma kaivo tässä aikoinaan ollut meilläkin. Veis on vähän ollut ruosteista, niin
Ne on nuo pytyn sisuuskalut silloin aika roustais. Joo. Vähän on vettä tulla tunnin sisässä. Onko halaa kiva, onko se vaan tiivistynyt sinne? Osso tuolta juuresta vaikka mä näkkiin. Ja näissä on joskus törmännyt kanssa niihin korjas juttu, että tuohon joku muovieste on laitettu, että se ei vesi suihkua tästä sinne säiliön kylkkeen. Teillä on tämmöiset kumilurpukat tie. Eli se vesi ampuu tuolta noin päin tuolta putkesta tulla, niin siinä on kumi tuossa ja sitten se laskoo tuolta alapuolelta. Tämä on hyvä pytyn malli kyllä. Aniirakos se tuo mallilta, niin se taitaa olla. Tuota edellinenhän on samalla periaatteella myös. Ja taisihan sitä edellistäkin olla tällä täyttölaitteella. No siinähän oli sitten se tyhjennyspuolella oli se pallokumi, se tissikumi, niin sehän siinä on ero siinä Ido 59. No sen jälkeen tullut pytty, niin siinä oli tuo lätkäkumimallinen tyhjennyslaite. No semmonen. No tulipahan pyttyä nyt rassattua. Kerranhan minä tein sen silmät kiinni sen pytyn purkamisvideo, mutta eihän myös siinä sen kummasemmin katseltu, että mitä nämä on syönyt. Joo, näitä joskus voisi tehdäkin tämmöisiä videoita, että vähän niinku pikkusen tuohon omaan työhön liittyviä juttuja is. Niin. Tiedän vaikka näistä joskus jollekin apua satus olemaan. Omaa kotiasujalle vaikka, että jos pytty ruppee vuotamaan, niin mitäpä ruppeisi tekemään. Kerrostalossa ja rivitalossahan se on hyvä, kun soittaa talonmiehelle ja kuuntelee talonmiehen narinata ensin vähän aikaa. Ja. Oottaa, että se tullaan joskus pytyn korjaamaan. Ja tässä aika pitkälti pärjää tasapiameeselille ja nipeiksille. Tai jakoavva, niin siitähän apua. Joo, käyn vähän kassoomassa kuitenkin, niin ei jää tuohon levälle. Harvoin saa pyttyä pihalla korjata, niin tämähän on ihan mukava juttu. Joo, laitetaanpa samalla kassaan. Niin tuossahan se on, millä se kirittää. Ja tuolla on O-rengas kanssa tuolla välissä sitten. Tai se tullut tuon putken päälle. Niin, ja ajatellaan, niin tätä samaa vettähän sitä juua. Mikä tällä pytyn niin sisässä on, niin kakkoo sieltä putkista vaan irti. Onnistuuko sitä nyt yhdelläkään, kun rintateliineen jätin tuonne sisälle. Tuonne reikään voi. Sitten kirastan tuolta. Saattahan nyt samalla. Ja tuo kannattaa sillä lailla laittaa, että se ei ruosta tuonne säiliön seinän, niin sekin saattaa aiheuttamaan ongelmia sitten. No se on siinä. Sitten tuo täyttölaite. Eiku tyhjennyslaite. Tässä on tämmönen kumivu. Tuommoiset hahlat on tuolla. Tai tuommoiset kolokerot, mitkä menee tuonne pohjahahloihin sitten. Se vaan pyöräytetään siitä. No. Ja tämä tää.
Se on siinä. Ei puutu kuin väistästä pytyistä. Ei tule kantovais ulkona. Joutuu sankolla huutele. Voitais mä ne nipeksit jos. Lipeksi. Tuuleksi vähän. Jospa tuo tuhvero tuossa. Ois kuotapaikka kuorma, ois tuo uunikin lähössä tuosta ja tämä pyttyy. Oisin tuolla se yksi kuivausrumpukin. Ja pitäis tässä tehdä kun jaksaa. No, kuhan ennättää. Eikä tämä tiellä kettä häiri. Paitsi vihaisia alapeukuttajia varmaan, mutta ei se haittaa. Pannaanhan nuppi paikalle. Joo, pannaanpas nuppi paikalle. Tämä se on pikkunen tässä se ruuvis. Tää ei kannata Vaisan-pönttöön puottaa. On joskus sennin virheen tehnyt ellässä. Ja tässähän tuo hahlo tässä varressa, niin se kannattaa panna oikeinpäin, että tulee nuppi oikeinpäin. Että ei lue nupissa sitten, että Odi tai Aibara. No eikä sillä merkitystä. Noin, nuppi on paikalla. Aika paskalle vuo. Joo, voitais vaikka seuraavassa jaksossa katsoa sitten joskus vuoden päästä, että milloin se nyt onkaan, niin suihkusekoittaja vaikka. Tai miten vaihdettavia osia siinä sattuis olemaan. Mutta nyt mä lähden kahvinkeittoja. Kahvinkeittoja tekemään tätä videota vaikka. Eli tehdään tämmösiäkin joskus, jos nämä kettä kiinnostaa. Suottaahan näistä jotain vinkkiä suohan jos tarvii kotona joskus hanoja korjata tai vessanpyttyjä nyt tässä tapauksessa. Eli tuo on noihin vähän vanhempiin idon pyttyihin. Tuo ohjetta, ehkä tuo ohje on ollut kuhan nyt räpeilteli. Mutta palataan asiaan. Aiku hää.